Kuuntele, kuuletko? Ei ole mitään ääntä kuultavaksi. Ei ole jäljellä mitään ääntä kuultavaksi. Shh, kuulitko? Ei ole mitään ääntä kuultavaksi. Ei ole mitään kuuluvaa ääntä meitä lähestymässä. Kuulitko minua? Kuuntelitko? Ei ole mitään ääntä kuultavaksi. Jäljellä ei ole mitään ääntä kuultavaksi. Ei ole mitään kuuluvaa ääntä meitä lähestymässä. Ei, me emme ole kuuroja. Ole hiljaa. Ole hiljaa. Kerroin sinulle, emme ole kuuroja. Ei ole mitään ääntä kuultavaksi. Ei ole mitään ääntä jäljellä kuultavaksi. Ei ole mitään ääntä meitä lähestymässä. Shh, kuuletko? Shh. Ei ole mitään ääntä kuultavaksi. Ei ole jäljellä mitään ääntä kuultavaksi. Ei ole mitään ääntä meitä lähestymässä. Ei ole lainkaan.